Hei ja tervetuloa Petu Craftaa kanavalle. Tällä kanavalla esittelen suhteellisen hienoja askarituloja suhteellisen halvalla. Tällä videolla ajattelin tehdä keskiaisen kivitornin ja sitä varten tarvitsee luutata muutamia itemeitä. Joink. Nyt kun meillä on tavarat tässä kasassa, tähän tarvitaan pahvia ja vessapaperirulla. Ja jos teidän rulla on vielä tuolla paperin sisällä, niin ottakaa se hyvänä aika pois sieltä. Ja kuten kivitorni nimeltäänkin voi päätellä, tarvitaan kiviä, ja nehän me saadaan tehtyä näistä pahveista. Mulla on tässä muutamia tämmöisiä sapluunoita, mitä mä tein aikaisempaa projektia varten. Tarvitaan siis vähän järeämpää pahvia, kynää, piirrät ne kivet sinne, leikkaat jollain askarteluvetsillä pois ja saat hienon sapluunan, mitä voi käyttää sitten useissa eri töissä. Sapluunahan on siitä hyvä, että pystyt vauhdittamaan piirtoprosessia, koska tähänkin projektiin tarvitaan erittäin paljon kiviä, niin piirtäminen sujuu sutjakkaammin, kun on valmis malli, mistä sen tekee. Ja siinä kohtaa, kun sulla on riittävästi kiviä, niin voit alkaa leikkaamaan niitä. Älä kuitenkaan leikkaa sormeesi, se hankaloittaa tämän projektin loppuun saamista. Eli leikataan kivet pois tästä pahvilta ja pyritään leikkaamaan mahdollisimman lähelle sitä piirtojälkeä. Tämä projekti on leikkaa-liimaa-projekti, jotenka tarvitsemme myös liimaamista sen leikkaamisen lisäksi. Ja tässä työssä mä käytin ruokasoodaa liiman kanssa, se antaa semmoinen kivan tekstuurin tuohon tornin pintaan. Sitten kun sulla on semmoinen hyvä koostumus, ja hyvän koostumuksen tiedät, jos olet koskaan mannapuuroa syönyt, niin mannapuuromainen koostumus tosiaan tähän liima-ruokasooda-sekoitukseen on semmoinen hyvä nyrkkisääntö. Ei liian paksua, mutta ei liian vetelääkään. Kun koostumus on mukavan puuromainen, semmonen sopiva, lähdetään voitelemaan vessapaperihylsyä. Ja koska me halutaan saada se hauska tekstuuri tästä ruokasoodasta, niin voidellaan koko hylsy. Voitelemisen jälkeen otetaan näitä kiviä, ne taitetaan kahtia, ne resonoi silloin tuon hylsyn pyörän muotoisen pinnan kanssa mukavasti. Jos jätetään nämä taittamatta, niin ne töröttää ikävästi ja sehän ei ole yhtään autenttisen näköinen. Ja kun kaikki kivet on laitettu, ja toivottavasti niitä riitti teillä, jos ei, niin leikatkaa ihmeessä lisää ja tehkää uudestaan liimaussysteemit, jos liima on sattunut kuivumaan. Kun kivet on liimattu paikalleen, laitetaan torni kuivumaan ja siirrytään kattoasioihin.
Mä tein katon näistä jämäpahveista ensin piirtäen, leikoten ja sitten liimaten, mikä on aika hyvä taktiikka näissä projekteissa. Eli ensin piirretään katon malli. Tähän katon reunaksi riittää semmonen 3 senttiä 4 senttiä. Eli piirretään 4-3 sentin viiva tuohon keskeltä poikki. Ja katon harja, kuinka korkea sä haluut siitä, saat itse päättää. Minä käytin tässä 9 sentin mittaa, eli katon harja on 9 sentin päässä. Mä tein tämmöisen hauskan pienen siivekkeen, mikä sitten helpottaa katonpalasten liimaamista toisiinsa kiinni, koska näitä kattopalasia tehdään 4 kappaletta. Tietenkin kattopalasia voidaan tehdä enemmän tai vähemmän, sitten täytyy sumplia, miten nuo mittasuhteet siihen ajautuu, mutta mä tein tässä 4 palan katon. Sitten kun kaikki kattopalaset on leikattu, voidaan alkaa liimaamaan ja semmonen kevyt hento liimahuntu tuohon siivekkeen päälle riittää. Me ei haluta sitä tosiaankaan märäksi, olisi kiva, että se lähtee kuivuun nopeasti ja päästään kaikki helpommalle. Ja siinä kohtaa, kun ollaan saatu liimat kuivutettua ja kuivattua, lähdetään maalaamaan. Ja lähdetään tekemään tämmönen harmaa pohjamaali molempiin. Mä käytin tässä akryylimaaleja, koska mulla ei oikeastaan ole mitään muuta. Enkä halunnut ostaa ennen kuin nämä vanhat ovat loppuneet. Eli sekoittaa valkoista ja mustaa maalia. Eli maalataan tosiaan molemmat näistä töistä harmaalla.
Sitten kun tämä harmaa pohjaväri on kuivunut, voit testata sörkkimällä sitä sormella tai pläräämällä sitä kämmentä vasten. Tämä tietenkin, jos maali on vielä märkää, on erittäin sottaista puuhaa, enkä tosiaan suosittele sitä kenellekään. Maalin kuivuttua lähdetään sitten maalaamaan näitä asioita, ja katon mä maalasin punaisella, koska se nyt tuli mulle ekana mieleen. Itseään saat tosiaan päättää millä värillä, vaikka oranssilla tai mustalla. Ja kun katto on maalattu kokonaan, laitetaan se kuivumaan ja siirrytään tuohon tornin puoleen. Tornin sä voit maalata myös. Itse lähdin tässä kohtaa pitämään tuon harmaan pohjamaalin perusvärinä ja lähden dry brushaamaan, mikä tarkoittaa siis sitä, että sä otat niukasti siveltimeen maalia, tässä tapauksessa valkoista, ja töpöttelet sen tuohon käsipaperiin ja sitten sillä lähdetään hennosti siveltelemään ja huiskimaan tuon halutun pinnan päälle. Jos siveltimessä on liikaa maalia, tämähän ei onnistu ja tulee hirveä sotku ja se ei ole tavoiteltavaa. Tosiaan pistetään sitä pensseliä kuivaksi sinne talouspaperiin niin, että siitä ei oikeastaan lähde väriä nimeksikään. Tämä tekniikka on aika vaativaa ja vaatii harjoittelua ja totuttelua useita kertoja. Katon dry brushaamiseen mä käytin tämmöistä vaaleanpunaista väriä, koska ajattelin, että valkoinen on kontrastiltaan liian suuri tähän kohtaan, niin siksi vaaleanpunainen. Ja tässäkin dry brushataan highlightit, eli sivellään taas toi sivellin kuivaksi talouspaperiin. Ja sitten katon reunoja sillain kevyesti, ihanasti, viahkosti sivellään ja töpsytellään ja niin poispäin. Kun molemmat on maalattu, niin nämähän voi vielä sitten liimata yhteen, mutta se on teidän oma asianne, jos haluatte sen tehdä. Ja katsotaan sitten lopputulos. 2 hyvin maalattua, dry brushattua tuotetta. Kiitoksia, että katsoit tänne asti, ja jos tykkäsit, niin pistä peukku videolle ja tilaa kanava. Tuun tekemään näitä videoita jatkossakin tänne. Ja jos haluat auttaa ja tukea tätä kanavaa vielä rahallisesti, niin videon kuvauksesta löytyy linkki Buy Me a Coffee-sivustolle, mikä on täysin vapaaehtoinen lahjoitus kahvirahastooni. Mulla ei ole mitään outroa tässä kohtaa vielä, niin kiitoksia ja nähdään ensi videolla. Heippa!